No niin, Sebu laski nyt mun lumilaudalla näin jyrkän mäen alas. Mä oon viime talvena tehnyt sitä, mutta mä en nyt oikein uskalla. Koska mä oon sattunut vähän mun niskaankin, tai on sattunut eilen aika paljonkin. Mä voin ylipiin, vaikka käytän mun päätä välillä, niin mä nyt haluan ottaa riskiä, että mä lennäytänkin tosta, niin Sebu nyt saa tehdä. Katsotaan miten Sebulle käy. Kyllä mä tän talven aikana se aion ehkä vielä tehdä, mutta... Niin, nyt lähtee. Niin, häh? Kufaan. Anteeksi, toi ei toimi. Toimii no. Se. Ei kun A. A nyt. Mitä vi? Mä katson se kuvaa vappua. Oho! Vähän vaan. Joo, mä lopetan.